Näytti ihan kohta, siellä on varmaan vaan ruuhkaa. Niin. Ihan tälleen vaikka. Kyllä se tulee varmaan ihan pian. Meillä on aika kylmää. Ei se odottaa. Kohta päästään lämpimään autoon. Onks toi meidän bussi? No niin hei. On varmaan. No niin hyvä. Hei, täällä on vaihtoja. Hei. Tervetuloa. Kiitos. Joo, tervetuloa. Kiva. Hei. Tervetuloa. Joo, sinne varmasti. Hei, tervetuloa. Siis ihan hirveästi onnea nyt teille kaikille tästä suunnattomasta voitosta. Kuten te tiedätte, niin tämä matkahan on täysi yllätys vielä. Minä olen teidän matkan johtaja, Ihmemaan Liisa. Ihan tuttavien kesken Lissu vaan. Nyt me voitais tosiaan sitten pitää se semmonen nimileikki, että katsotaan kuka on kuka. Ja oikealla näemme helsinkiläisen monumentin kisahallin. Oli mies päästä enkeli. No mites, seuraat sä lätkää? En seuraa ennen. 2 promille humalassa se on mielenkiintoista. Moikka! Kiva nähdä teitä kaikki. Mä en ikinä halunnut tänne. Mikä se on sun määränpää? Mikä se on? Mä en ikinä halunnut tänne. Minkälaisen vaatteet? Mä en tiedä, onko se kylmä vai onko se lämmin. Mikä se on sun määränpää? Mikä se tulet milloin paljastetaan? Mä haluaisin sen tietää. Osaisin sille valmistautua, jos meillä joku vastaanotto siellä. Mikä vitu some? Meillä on saatana meille on. Tää bussihan palaa. Kuulu tälle pihalle. Hyvät matkustajat, näyttäisi siltä, että linja-automme on tulessa. Jos ystävällisesti keräätte tärkeimmät tavaranne ja poistutte rauhallisesti takausta. Kiitos. Mikä vitu some? Tuolla. Tuolla. Se on varmaan karhu. Tuolla on varmaan kuuluu jotain. Mun akku loppuu. Akku loppuu. Mä en jaksa enää.
Hei! Se tulee! Se tulee. Nonni, matka alkakoon siis. Ihanaa. Hyvin sä vedät, vaikkei sulla korttia ees. Tähtisumu. Onnea Tähtisumu arpamatka voittajalle.